miten sä nollaat sitten? Eihän se ole vaan, että mennään vaan looseen. Villasukat tai yömyssy tai... Niin, riippuu vähän milloin mitäkin. Teatteriesityksen jälkeen on pakko mennä hotelliin. Lukee kirjaa, kieriskelee siellä. Joskus mennään baariin, milloin mitäkin. Se aika monet joogaa, teetkö sä myös sitä? No en mä tiedä, inne kysymyksiä. No, Krista, tähän väliin, by the way, näytät aivan ihanalta, mutta onko sulla taustalla jonkinnäköinen tyylitiimi siellä vai onko Mertin kanssa kahdestaan suunnitellut tää luki? No Mertin kanssa silleen, että mä ilmoitin vaan, että no Mert tietää mun tyylin, että mä tykkään silleen, että aika just niin kun, mä tykkään niin kun semmosia aika isoja linjoja ja kultaa ja ei mitään kauhean semmoista niin kuin seinää tapettiin sulautuvaa. Mut löytyykö semmoinen taustatyöryhmä sieltä takaa myös? No Mert on semmoinen, johon mä niin kuin tosi paljon luotan, mutta Mert on myös mun ystävä ja sit hänen miesystävänsä Tom usein laittaa mun tukan ja näin, niin ehkä se voisi olla sit semmoinen, mutta ei nyt oikeastaan mitään varsinaista tiimiä.